Hello ja tervetuloa Varikkokästin pariin taas. Meillä oli viime viikonloppuna, eilen, Monzan GP ja siis vitsi mikä kisa. Mä just sanoin Peterille, että yksi mun lempparikisoista kyllä tällä kaudella, tähän mennessä. Mun mielestä oli aivan superhyvä kisa. Mitä mieltä sä olit, Peter? Mä en ehkä menisi ihan noin pitkälle, että sanoisin, että välttämättä paras kisa. Ei ole mitään muuta ehkä tai niinku kisaa tältä kaudelta, mitä voisin niinku suoraan sanoa, että oli parempi, mutta oli tosi hyvä kisa kyllä. Kyllä ja piti niinku ruudun ääressä todellakin. Et ei tullut oikeastaan semmoista niinku aikaa, milloin olisi ehtinyt tylsistyä, niin se on aina hyvä merkki hyvästä kisasta. Näinpä. Näinpä, ja musta tuntuu, että me nähtiin niinku oikeasti tosi mielenkiintoisia jotenkin käänteitä ehkä koko viikonlopun aikana. Ja musta tuntuu, että paljon tapahtui, että vaikka mitään semmoista yltiödramaattista ei tapahtunut, niin jotenkin silleen, että oli niinku kyllä actionia koko viikonlopun ajan, ja totta kai yksi varmasti tämän viikonlopun isoin aihe oli myös ton Maxin 10 peräkkäistä voittoa, eli nyt tehtiin ennätys siitä, eli aikaisempi oli Sebastian Vettelin 9 peräkkäistä GP-voittoa, niin nyt Max sitten pisti paremmaksi 10. Ja Ja oliko Red se niin, että Bullilla, niin, Red Red Bullilla Bull 15 putkeen. just näin, eli Red Todella Bullilla kova. 5, niin se on aika kova setti kyllä, mutta lähdetäänkö me saman tien purkaamaan viikonloppuun? Mulla on ainakin paljon semmoista, mihin on pureuduttavaa ja muuta, ja sitten toki voidaan vielä jatkaa tästä ylipäätään esimerkiksi Monzan kirouksesta ja muusta, niin. Tehdään näin. Joo, lähdetään purkaa. Ehdit sä katsoa muuten harjoituksia nyt tällä kertaa? Mä en katsonut ollenkaan harjoituksia, mutta sellaiset erikoisuudethan tässä Monza viikonlopussa oli, että meillä oli taas tämä rengaskokeilu, eli aika, joissa ajettiin harrilla Q1, mediumilla Q2 ja softilla Q3. Sitä taas testattiin. Enpä oikeastaan tällä kertaa hirveästi kiinnittänyt henkilökohtaisesti huomioon koko asiaan. Ja sitten toinen uutinen tähän heti kärkeen oli se, että Hamiltoni sainas 2 vuotta lisää Mercedeksellä, eli ainakin 2025 asti on nyt hämppäri siellä ajamassa. Niin. Just näin, ja Russellillehan ihan sama homma, eli molemmille on nyt sopparit sinne vuoteen 2025 asti. Ja Mutta tämä on muuten mm, mielenkiintoinen juttu sinänsä, että Bottaksellehan vaan kerran, muistaakseni hänen Mersulla-oloaikana sainattiin 1-2 vuoden sopimus, joka oli se kai viimeinen sopimus, jos sen väärin muista. Kaikki muut joo, oli vuoden sopimuksia. Nyt en tasan tarkkaan muista, kuinka monta vuotta hän siellä oli, mutta kumminkin, että mm, selvästi niin kuin Russell on näyttänyt parempaa valoa kuin Bottas aikoinaan. Ja onhan Russell voittanut todella monesti jopa Hamiltonin, niin ei sinänsä mikään ihme. just näin, suoriutunut paremmin kuin Hamilton, se on kyllä ihan totta. Ja todella iloinen on tietty molempien kuljettajien puolesta, että siellä jatketaan vielä. Ja katsotaan, mun täytyy sanoa, että mä vähän olin tuossa ehkä viime kaudella sitä mieltä, että Hamilton saattaa lopettaa pian, mutta selkeästi hänellä on vielä semmoinen voittamisen jano siellä, että haluaa vielä niin kuin, saada hänen kahdeksannensa maailmanmestaruuden, niin haluaa sitten jatkaa vielä. No pitäisihän se Schumacher voittaa kumminkin, niin kuin, että Niin. sit vasta pystyy mennä lepäämään, mutta Niin. mulla on vähän sellainen fiilis, että jos ei nyt tuu kilpailukykyistä autoa, ehkä jopa vielä, no varmaan niin kuin, että 2025 seasonin loppuun, niin varmaan Hamilton lähtee silloin. Ja jos ei aukea joku ihme Ferrari-positio, sit, mihin hän saattaisi hyppää, se olisi aika mielenkiintoista nähdä, mutta kaikilla kuljettajilla Formula 1 on vähän sellainen Ferrari-hinku, että kaikki haluaisi Mm, voittaa Monzan kilpailun Ferrarilla. Se on niinku semmoinen näinpä. juttu, ja voittaa maailmanmestaruus Ferrarilla on niinku kaikkien kilpakuljettajien unelma, niin se voisi olla ehkä Just, yksi mahdollisuus, mutta muuten en usko, että mihinkään muuhun talliin menisi kuin ehkä Fefelle. Ja Mersulle tietenkin on ollut kauan ja voittanut paljon, niin voi olla, että toivottavasti sieltä nähdään, että saadaan auto kuntoon ja vähän
parempaan skavakuntoon. Just näin. Mutta hei, palataan tuonne Montsaan nyt sitten ja vielä aika-ajoihin. Eli tuossa just sanoitkin sitä, että varmasti kaikkien unelma tulee olla voittaa Ferraren punaisissa haalareissa Montzan kisa, ja mehän saatiin mun mielestä tosi hieno tämmöinen Tifosin fanien näyte viikonlopulta ja aika-ajoista, kun Sainz ajoi sitten paalulle kolmososiossa. Mutta täytyy sanoa, että mulla ei tuosta aikaa just ihan hirveästi mitään muuta niin kuin muistiinpanoja ole, että aika mitään sanomaton mun mielestä ykkösosio, niin kuin tuossa viittasitkin näihin rengasvalintoihin ja tähän uuteen rengassääntöön, mitä kokeiltiin nytten, niin mäkään en huomannut mitään niin kuin isoja eroa siinä että tai että se ei mun mielestä millään tavalla hirveän isosti muuttanut sitä niin kuin, vähän niin kuin oletusasetelmaa, että miten tullaan näkemään, mitä kuljettajia missä lähtöjärjestyksessä ylipäätään. Mutta se, mikä mä haluaisin kakkososiosta nostaa esiin, on toi Liam Lawsonin ajaminen, eli yllättävän hyvin on mun mielestä nyt niin kuin pärjännyt, että tämä on hänen toinen viikonloppuunsa vasta. Ja hänhän oman tiimikaverinsa siinä päihitti, eli hänellä oli P12 ja sitten Tsunoda oli P13. Tuo oli mun mielestä aika kova veto, ja varmaan tämäkin saattaa vaikuttaa itse asiassa hänen niin kuin uraansakin tämä viikonloppu jo pelkästään itsessään, että miten tullaan näkemään hänet sitten noilla kuskimarkkinoilla tulevaisuudessa, että on päässyt hyvin näyttämään omat taitonsa. Kyllä. Täälläkin lukee, että Tsunoda olisi voittanut. Tsunoda oli 11 ja Liam Lawson oli 12. Okei, no sit mulla on väärin, pahoittelut tästä. Hyvä, että mutta kumminkin niin kuin 12 sijassa ajattelee Ricciardon performansseja tällä Alfa Taurilla, niin mun mielestä aika hyvä toiseksi kisaksi toiseksi niin kuin, Liam Lawsonilla, ja myös aika hyvin suoriutu kisasta, mutta mennään sinne ihmeessä myöhemmin. Sellaista unohdin sanoa tuossa alussa, että tälle viikonlopulle määrättiin toinen uusi asia, joka oli se, että kun lähdetään ajamaan aika-ajoja, niin kuljettajien pitää ajaa lämmittelykierros alle yksi minuutti, anteeksi, alle 1 minuutin ja 51 sekunnin, jos muistan oikein. Eli tarkoituksena estää sitä, että sinne viimeiseen mutkaan parabolikaan tulisi hirveän sellainen jono, ja sitten siitä aiheutuu hirveästi vaaratilanteita, kun jotkut kuljettajat on aikakierroksella ja toiset on vaikka lämmittelykierroksella. Eli tämmöinen oli siellä, ja oikeastaan Sainz ja Leclerc molemmat oli tiimalasin alla siinä jostain syystä. Se ei ikinä mulle ratkennut mistä syystä, varmaan oli mennyt todella lähelle aikaa. Ja sitten Q3 tuli info, että heille ei siitä mitään rangaistusta tule, joka on varmaan sinänsä myös hyvä niin kuin tämän Tifosin kannalta ja kaikkien kannalta, koska siitä olisi voinut aikamoinen hulabalo syntyä. Olisi voinut olla pari vellakkaa Monzassa sen jälkeen. Semmoinen lisätieto vielä tuohon aikaan jo. Joo, toi oli hyvä. Tämä oli itse asiassa mulle esimerkiksi aivan uusi tieto, että mä en tiedä, miten mulla on tämä mennyt ylipäätään ohi, mutta hyvä, että mulla on Peter, joka pitää mut ajan tasalla sitten. Mutta hei, kolmososiosta haluaisin vielä sen verran sanoa, että mun mielestä oli tosi jännät paikat toi koko kolmososio, varsinkin viimeiset sekunnit, nimittäin siinähän niin kun, musta tuntuu, että selostajillakin meni jauhot suuhun, kun tuntui, että eka siellä oli Leclerc paalulla ja sitten oli Verstappen ja sitten olikin Sainz, ja miten sitten siellä vielä loppujärjestys meni, niin se oli mun mielestä aivan uskomatonta. Ja se yksi nosto, mitä mä haluan kyllä tehdä vielä tuosta ylipäätään, niin siis vitsi, mikä vauhti Williamsilla on noilla suorilla, ja ylipäätään se, että miten Albon on nyt pärjännyt. Siis toki niin kuin Logan Sargent myös, mutta jotenkin mä oon Albonista niin innoissani, että mun mielestä on ollut aivan mahtavaa nähdä, että siellä on Alboni lähtöjärjestyksessä 6. esimerkiksi, joka oli mun mielestä tosi kova. Jos nyt rehellisiä ollaan, niin Logan Sargenthan ei ole performoinut ollenkaan. Mun mielestä, niin kuin jos verrataan Alboniin, että Albon on ollut ihan huippua. Tässä oikeastaan kilpailun aikana mietin, että
mitkä on Albonin mahdollisuudet päästä parempaan autoon, jos Williams ei tuosta niin kuin itsestään parane siihen, että hän voisi voitoistakin kisailla. Ja mietin tässä jo sitä, kun puhuttiin tuossa aikaisemmin Mersusta, niin mietin jo tässä sitä, että joutuuko hän oikeasti odottaa siihen asti, että Hamilton lähtee. Silloin olisi aika luontainen paikka se, että Albon menisi Mersulle. Mutta se tulee tietenkin nähtäväksi, ja hänhän on ollut myös Red Bullin kuljettaja, mutta saattaa sinne olla vähän huonoja muistoja. Ehkä ei kannata lähteä uudelleen koettaa Red Bullin leivissä. Näinpä, mutta ikinä ei tiedä. Pitää katsoa, että mitä tästä Niin. selviää. Musta tuntuu, että siellä on kuitenkin niin kuin enää ihan muutama paikka vaan tähteenä ensi kaudelle, että katsotaan mihin tämä menee. Mutta jo tuossa Logan Sargentista piti vielä sanoa se, että mun mielestä niin kuin rookie-kuljettajaksi mun mielestä ihan niin kuin hyvin ajanut, mutta joo, että en mä häntä niin kuin Alboniin vertaisi tällä kaudella ollenkaan, että mitäs viime viikon loppukin meni ylipäätään hänen osalta, että hienoa, että pääsi kolmoseen, mutta sitten siellä saman tien crashattiin. Mutta anyway. Musta valitettavasti tuntuu tällä hetkellä, että jos ei tule parempia kisoja, niin hän ei välttämättä Williamsilla jää. Joo, näinpä, mä oon ihan samaa mieltä. Siellä on niin, vaikka Liam Lawson tai joku muu, niin siellä on niinkin kovia kuljettajia, jotka pystyy performoimaan varmaan paremmin, niin formuloissa ei odoteta, niin kuin ollaan huomattu monesti jo, vaikka Albonin suhteen aikaisemmin, kun hän oli Red Bullilla, niin he eivät odota, että sä saat itses kasaan. Just näin. No mutta hei, meillähän oli sitten viikonlopun, tai siis sunnuntai lähtöjärjestys oli Carlos Sainz, Max Verstappen, Charles Leclerc, George Russell, Sergio Perez, Alex Albon, Oscar Piastri, Lewis Hamilton, Lando Norris ja Fernando Alonso, ensimmäiset 10, jotka lähti sitten sunnuntain kisaan. Ja mitäs meidän sunnuntain kisan aloitus? Ihan parasta ikinä, että joku muu on paalulla kuin Max Verstappen, ja siellä on jotain hauskuutta siinä kisassa sen takia, koska Max Verstappen jää yksin vaan kädessä. Mitä mieltä otit itse? Siis mä oon kanssa samaa mieltä, että vaikka niin kun, ei ole mitään Maxia vastaan, Verstappenia vastaan, ja tykkään erittäin paljon hänen niin ajotyylistä ja persoonastaan nykypäivänä, niin oli kyllä aivan mahtavaa nähdä Sainz paalulla, ja ylipäätään se meininki, mitä niin kuvaruudustakin välittyi tänne kotikatsomaan, niin oli aivan huikeeta. Et siis mä olin todella onnellinen, että siellä oli Ferrari paalulla nyt kyllä tänä viikonloppuna, että mä voin vaan kuvitella, minkälainen meininki siellä on ollut paikan päällä. Joo, mä olin todella positiivisesti yllättynyt, kuinka kauan Sainz pystyi pitämään Verstappenia takana. Mä oletin, että hän menee taas sieltä toisella kierroksella tyyliin ohi, mutta Sainz hienosti blokkasi sen ensimmäisen yrityksen, jonka jälkeen sitten Verstappeni ei pystynytkään pitkään aikaan oikein haastamaan. Varmaan niin lämpeni liikaa renkaat tai jotain muuta, että piti hetki ottaa happea. Ja hienosti myös mun mielestä Leclercia jo sillä hetkenä siinä alussa, että hän pystyi pysymään siinä heidän perässä ja tehdä sellaista pressureja Verstappenille. Joo, mutta hei kuule, ennen kuin hypätään vielä tuohon lähtöön, niin mä haluan nopeasti käydä läpi vielä lämpökierrosta, eli tämähän oli vähän kummallinen ylipäätään tämä kisaan lähteminen, ja mä just mietin ihan kauhulla, että mitenköhän tämä vaikuttaa niin kuin kuskien psyykkeeseen ylipäätään, että lähdettiin lämpökierrokselle, ja siellä Tsunodalla tuli moottorivika, eli engine failure, ja sen takia koko kisa ylipäätään niin kuin viivästyi, kisan aloitus viivästyi. Ja mä mietin vaan sitä, että siellä oli kaikkea muutakin säätöä vähän sitten tämän Tsunodan niin kuin, mikä tämä on suomeksi, tämä retirementin jälkeen, eli ennen kuin kisa ehti alkaa, niin Tsunoda joutui pois pelistä, ja siellä sitten aloitettiin kisa vähän myöhemmin ylipäätään. Niin mietin vaan nyt itse, että mitenköhän tämmöinen tilanne vaikuttaa ylipäätään sen psyykkeeseen, että kun Sainz on varmaan ollut siellä jo ihan silleen, että no nyt mennään, ja sitten sen jälkeenkin tulee silleen, että hei, 20 minuuttia, niin sitten vasta lähdetään. Se voi olla niin kuin hankala paikka kyllä pitää niin kuin omat aivot siinä, mitä tapahtuu.
että siellä taisi olla joku pereskin olla silleen, että mitä ihmettä, ottakaa se auto nyt pois sieltä, no, mitä te odotatte, ja sitten sille kerrottiin, että joo, että vaihe on jumissa, että se ei olekaan niin helppoa kuin sä luulet, että saattoi olla vähän sellaista, että, niin kuin, että nopeasti nyt käyntiin, että niin kuin, nyt mä haluan, että tämä lähtee tämä kisa liikkeelle, mutta huomioiko sä ollenkaan sitä, että se oli vähän outoa, kuinka pitkään ne joutuu odottamaan nämä insinöörit, että ne pääs autojensa kimppuun pistämään kuulerit ja sun muuta. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtui. Et siitä ei Joo, olekaan, siis mä en ole vieläkään kuullut mitään selitystä sille, että mikä homma oli, mutta ihan selvästi niin kuin ei oltu lähössä kilpailemaan, koska siellä oli vielä Tsunodan auto radalla, mutta ei, niin kuin, ei periaatteessa tullut mitään päätöstä, kun kisainssit vaan rupesi juoksemaan sinne, koska he tiesivät, että jos tulee niin kuin punainen lippu tai keskeytetään, niin silloin pitää niin kuin autot saada kylmenemään nopeasti, koska muuten sieltä menee vaihteisto ja kytki ja kaikki muut rikki. Noi autot ei pysy kuin 30 sekuntia suunnilleen niin kuin paikallaan ja voi olla käynnissä, muuten siellä rupeaa asiat palaamaan. Niin ihmettelikö sä ollenkaan, että mitä ihmettä siinä tapahtui? Siis ihmettelin, ja siinähän oli semmoinen tilanne, että siellä oli mun mielestä Alfalta muutama mekaanikko ehtinyt hypätä sinne aidan yli jo niin kuin, pitlaneille, ja sitten jostain syystä niin kuin muuta varikkohenkilökuntaa ei tultu päästään, mutta ilmeisesti niin kuin se, mitä mä ymmärsin tälleen niin kuin pelkän oman observaation ja kuvamateriaalien perustuen, niin oli siis se, että siellä niin kuin FIAN ihmiset piti tulla avaamaan niin kuin se, että sinne pääsee. Että oliko Kyllä. kyse sitten ihan logistisesta ongelmasta, niin kun, siellä ei ennäs niin virallisesti ollut kukaan avannut sitä pitlanein ovea vai mistä, mä en siis tiedä tätä, että en osaa sanoa sitä, mutta se, että siellä oli mun mielestä Alfalta pari mekaanikkoa tajunnut niin hypätä sen aidan yli, niin tämä oli mun niin käsitys asiasta, mutta ihmettelin ihan samaa. Joo, se näytti siltä, että ainakin siinä vähän ennen kuin ne avattiin, niin siellä olisi ollut pari FIAN henkilöä niin kuin odottamassa, että he saavat niin kuin luvan avata sen, että he luultavimmin odotti sitä käskyä, mutta oli vähän tällaista sekoilua tuossa kyllä, että tietenkin onneksi ei mennyt niin kauan, että ne olisi ruvennut höyryymään ne autot siinä ja olisi puolet autoista mennyt rikki, mutta selvästi ne kestää vähän kauemmin kuin mitä meille kerrottiin. Ehkä ei ollut Näinpä. optimitilanne ja sinänsä odotin siinä vaiheessa, että ehkä sieltä jopa tulisi joku keskeytys tai muuta sen takia, että joku ylikuumenisi tai muuta, mutta selvästi kesti. Hyvä näin. Joo. Mutta oli vähän mielenkiintoinen rumpa se aloitus kylläkin. Oli. Mutta hei, nyt hypätään kyllä kisaan, koska mä en malta, että me päästään purkamaan tätä ensimmäistä 15 kierrosta niin sanotusti. Eli No niin, anna mennä. Peter tuossa hyvin jo avaskin tätä, että niin kun, miten hienoa oli niin kun nähdä sitä näiden kärkikolmikon ajamista siinä ensimmäiset kierrokset ja sitä, niin kun, että Max ei päässytkään ihan heti ohi ja pötkimään pakoon, vaan oikeasti niin kun siellä oli ensimmäiset 15 kierrosta, niin tosi hienoa kilvanajamista, semmoista, että oikeasti niin kun, mäkin jo mietin, että mitkä tässä on niin kun mahdollisuudet tähän kisaan ylipäätään, että Maxi on siellä Ferrari-sandwichin välissä ja yrittää päästä Sainzin ohi, mutta tässäkin nähtiin, että sit siinä vaiheessa, kun Sainz teki jarrut meni lukkoon, mä en tiedä sanotaanko se suomeksi silleen, että lock up, niin kun, että jarrut meni lukkoon, niin siinä vaiheessa Max kun näki nyt tilaisuutensa ja paineli sitten ohi siellä kerroksella 15, mutta mun mielestä niin kun ihan super mielenkiintoiset ekat 15 kierrosta, siis toki koko kisakin, koska niin kun erothan ei ollut mitkään taivaan isot kuitenkaan, että nähtiin siellä niin tietty pitstoppien takiakin, mutta sitten myös vähän kärjen takanakin mielenkiintoisia ohituksia ylipäätään taistelua. Mutta mun mielestä oli tosi hyvä lähtö ylipäätään ja alkukisaan silleen, että saatiin semmoinen hieno jännityselementti. Ja Oli mielenkiintoista, mutta se oli mielenkiintoista huomata, että kuinka kaikki kuljettajat jaksaa marista siitä, että
että toiset puskee heidät ulos siinä ensimmäisessä sikaanissa. Vaikka sitten kumminkin, jos asiat tulisi toisinpäin, niin se olisi ihan sama asia. Ja se on vaan sen takia, että shikaanin normaali ajolinja on se, mikä se on. Ja ei kukaan kuljettaja rupea antaa sulle tilaa, jos sä et oikeasti ole siellä todella syvällä, niin kuin, että sä voit nähdä, että okei, mä en voi enää niin kuin kääntää tuohon eteen. Huomioitko ollenkaan sitä, että Sainzin lokappi tuli periaatteessa sen takia, koska Verstappen ajoi hänet virheeseen omalla tavallaan. Koska Sainzhan mun näkemyksen mukaan siinä, kun Verstappen tuli sitten ohi, niin Sainz olisi voinut jarruttaa aikaisemmin vähän ennemmin, jos hän olisi ottanut eri ajolinjan. Vähän niin kuin hän silloin ekan kerran, kun Verstappen meinasi tulla ohi, niin suojasi paikkaansa. Mutta tällä kertaa hän niin kuin jäi siellä keskivaiheelle. Hän meni vähän lujempaa sinne eteen, se näytti niin kuin alussa paremmalta. Mutta sitten luultavimmin epähuomiossa, kun hän keskittyi peileihin, niin kun, että missä Verstappen on, niin hän ajokin vähän liian kovaa, lukko jarrutti, sitä meni liian syvälle siihen ensimmäiseen chicaanin mutkaa, ja sitten oli todella huono exitti sen takia, jolloin Verstappen pääsi ohi. Se oli jännä nähdä silleen, että omasta mielestä niin Sainz olisi voinut mennä paljon niin kuin jarruille paljon aikaisemmin, jolloin hän olisi, vaikka Verstappen olisi tullut siihen niin kuin sivulle, niin Verstappen ei olisi voinut taaskaan tehdä asialle yhtään mitään, koska Sainzilla on ensimmäiseen mutkaan sisälinja ja saanut hyvän exitin seuraavasta mutkasta tulos. Joo, sanattomaksi vetää, mutta en kiinnittänyt tuohon huomiota, mutta hirveän mielenkiintoinen mun mielestä analyysi ylipäätään, että miten toi on, ja toihan mutka on tietty muutaman vuoden takaa aika kuuluisa tietty Verstappenin ja Hamiltonin niin sanotusti tunkemisesta siihen ylipäätään, kumpi nyt tunki kummankin päälle, mutta anyway, mielenkiintoinen analyysi, kiitos siitä. Joo, yksi asia, mitä halusin vielä tuohon niin kuin alkuun sanoa, oli se, että mun mielestä myös hieno lähtö Russellilta. Eli Russellhan sitten pääsi hyökkäämään niin kuin ensinnäkin Peresin ohi siihen alkuun, jos muistan oikein, ja sitten vielä hyvin lähti niin kuin Leclercin niin kuin takaa-ajoon ja kimppuun siinä sitten, niin se oli myös mun mielestä hirveän hyvä lähtö niin kuin ylipäätään häneltä. Ja nämä on sellaisia hetkiä, missä just ehkä niin kuin sit Russell osaa myös näyttää ne taitonsa ja semmoisen taistelutahdon siellä radalla, niin John, halusin vaan nostaa esiin tälleen sivukommenttina sen. Joo, mitä hän näyttää, mitä taas verraten Bottakseen, kun Bottas oli viimeksi Mersulla, niin mitä hän näyttää on se, että hänessä on vaikea päästä ohi ja hän aggressiivisesti ohittaa, mikä on aina ollut niin kuin mun kannalta se, mitä Bottakselta ei aina löydy. Eli hän vähän niin kuin liian helposti ihmiset tulee ohi ja liian helposti, tai ei uskalla mennä samoihin paikkoihin kuin muut kuljettajat menee. Jolloin heti toiset kuljettajat tietää tämän asian ja he käyttävät sitä todella paljonkin hyväkseen. Eli jos sulla on maine kuin Verstappenilla, että mennään joka ikiseen rakoon, vaikka sitä ei olisi, ja sä et pääse musta ohi, niin sitten kyllä kuljettajilla on muistissa se seuraavan kerran, että että tämä ei ollutkaan se helpoin ohitettava. Siinä on sellainen psykologinen peli samalla. Niin. Mun pakko sanoa, että tämä ilmiö nähtiin kyllä niin kuin Leclercin ja Verstappenin kohdalla nyt just eilen. En nyt muista ulkoa, että missä kohdassa, mutta hyvä, niin kuin jännä kun sanoit just, että mä kiinnitin myös siihen samaan huomiota, että musta tuntuu, että Leclerc ei puskenut edes niin täysillä kuin olisi voinut, just sen takia, että se onkin Verstappen se seuraava auto sitten siellä radalla, mutta joo, kyllä. Mielenkiintoista. Jep. Hei, Tuohon oli vielä sellaista sanottavaa tuohon alkuun, eli Piastrihan tuli siinä ekoilikierrokselta Albonista ohi. Albonilla taisi olla vähän vaikeuksia enemmän saada renkaat lämpenee. Mutta sitten Albon tuli ihan heittämällä ohi parin kierroksen jälkeen, koska mä oon kirjoittanut tänne, että Williams oli lentävä. Se vaan lensi kaikista ohi ja kaikki ihmetteli koko viikonlopun aikana, että miten tuossa Williamsissa on noin paljon
noin paljon tehoa, ja mä oon jopa kirjoittanut tänne niin, että jos Williamsin renkaat kestää, niin voisiko he jopa olla palkintopallilla. Et siinä alussa oikeasti näytti siltä, että varsinkin jos siellä edessä tapahtuisi jotain vähän sählinkiä, niin ne voisi hyvinkin haastaa jopa palkintopallilta. Et tosi mahtavaa mun mielestä nähdä taas kerran niin kuin Williamsi tuolla, ja Albonille propsit. Just näin. Joo, mä olin kanssa kirjoittanut just tuosta Albonin ohituksesta Piastriin, että se oli hieno, ja just toi, että kyllä se niin kuin suorilla mun mielestä tosi kivasti se Williams vaan menee. Niin, hei, sitten itse asiassa haluaisin vielä sanoa tuohon, ettei nyt jäädä ihan tuohon alkuun koko ajaksi kiinni, mutta pakko sanoa vielä tuosta, että Maxin radiokommentit on aika letkautuksia, että mä en tiedä, kiinnitkö huomiota just siihen tähän that was naughty kommenttiin ylipäätään, että se oli vähän selkeästi tämmöinen myös, niin kuin, että hänellä on tilanne taivo PR-mielessä myös siinä mielessä, että siellä selkeä hymy kuului äänestä, ja ehkä viitaten vähän parin vuoden takaiseen incidenttiin Hamiltonin kanssa, niin oli ihan hauska Verstappenin kommentit, ja ylipäätään kyllähän siitä näkee tai kuulee hänen kommenteistaan kisan aikana, että joo, et ei tässä mitään, että kohta mennään ohi, ja vähän tämmöinen fiilis ylipäätään, niin se on ihan hauska nähdä, että se on mun mielestä ihan tälleen viihdyttävää näin katsojan näkökulmasta toki. Joo, hänellä on sellainen omanlaisensa huumori todellakin kisa-Idsin kanssa, ja hyvin letkeästi heittelee sitä kisan aikana, että se on hieno nähdä, ja varmaan niin kuin tekee hyvää hänen omalle ajamiselle ja tiimihengelle siinä, että tossakin urheilussa on tärkeää pitää huumori mukana, vaikka mennään 300 suoralla. Se on kyllä aika uskomatonta ajatella, miten he edes voivat puhua siinä noissa nopeuksissa, mutta sieltä sitä läppää vaan lentää. Näinpä. No mutta he jatketaan kisaa eteenpäin. Pakko sanoa vielä noista McLareneista sen verran, että siellä musta tuntuu, että niin McLaren otti parikin kertaa pientä kontaktia toisiinsa. Ei mitään niin isoa tämmöistä kilvan ajamista nyt suoranaisesti, mutta pieniä pusuja mun mielestä siellä otettiin. Ja sitten se, mitä mun piti sanoa, että toi Hamilton ja Piastrin kontakti siellä kierroksella 40 jotain, aika kisan loppupuolella oli mun mielestä vähän yllättävää. Niin kuin mun täytyy sanoa, että en ole asiantuntija, että voisin sanoa, että kenen vika mistä johtuu, mutta mun mielestä aika kummallinen virhe siis silleen, että meillä oli kuitenkin niin kuin Hamiltonilla aika monen vuoden kokemus, ja sitten Piastri, joka on rookie, mutta niin kuin, se oli mun mielestä tilanne vähän semmoinen, että mä olisin ehkä ymmärtänyt sen paremmin, jos siellä olisi ollut 2 rookieta, eli ensikertalaista ajamassa, mutta se, että siellä oli niin kuin Hamilton ja Piastri, mulla meni jotenkin vähän ohi, että kenen vika tämä koko tilanne oli, ja niin kuin, että mistä tämä johtui, mutta jotenkin vaan se, mitä itselleni jäi fiiliksen, oli vähän semmoinen, että hetkonen, että miten nyt näin? Ja mä voin ihan sanoa, ja näinhän se olikin, kun Hamilton sai siitä sen 5 sekunnin rangaistuksen, että se oli Hamiltonin vika. Ja Hamilton siis niin kuin käänsi Piastria päin siellä just ennen sitä mutkaa. Että hänen olisi pitänyt antaa siinä tilaa, että varmaan ihan epähuomiossa silleen, koska Hamilton, mä muistan monta tilannetta viime vuosilta, kun hän on ollut tuossa samassa tilanteessa, ja hänet on ajettu vähän ulos sinne tai muuta. Ihan selvästi Hamiltonin vika, ja näinhän tuomaritkin päätti. Ja ihme. Näitä sattuu, niin kuin ollaan tässä ehkä monesti sanottu tämän podinkin aikana, tämän kauden aikana, että parhaimmillekin sattuu noita hupsishetkiä. Joo, mutta silti mä oon edelleen vähän jotenkin yllättynyt tästä, mutta selvä. Joo, mitäs sitten? Siellä loppupäässä saatiinkin sitten Red Bullit 1-2 ja Ferrarit sitten 3-4. Ja uskon, että tämä on koko kollektiivinen yhteinen mielipide siitä, että oli mahtavaa, että Ferrarit sai myös taistella keskenään. Eli se mun mielestä jotenkin kruunasi tietty tämän viikonlopun siinä mielessä, että tämä tulos oli mun mielestä koko kisa aika realistinen, mikä se olikaan, mutta se, että Ferrarit saisi keskenään vielä katsoa, että kumpi ottaa nyt sen podiumin sieltä se 3. sija, niin se oli varmasti niin kuin monen mieleen ylipäätään faneille, että
että kotikatsemoille, niin oli aika mun mielestä mielenkiintoinen sit viimeiset kierrokset ylipäätään. Joo, todella yllättävää omalla tavallaan, että he saavat kisailla noin paljon. Sitä on ennenkin nähty, että tiimitoverit vetää toisensa ulos vikoilla kierroksilla, ei saa sit pisteitä kotikisassaan. Sitä on niinku tapahtunut selvästi, ainakin Leclercillä oli ihan todella kova yritys päällä. Et sen jotenkin ei mun mielestä pysty nähdä sen, tai itse tuntui siltä, että sen ajosta näki, että se oli lähellä lipsahtaa kolariksi niin kuin monessakin paikkaa, vähän lukkojarrutuksia, vähän niin kuin tultiin sieltä, niin kuin, että ihan miten vaan mun pitää päästä ohi tuosta mun tallitoverosta, ja sen voi ymmärtää myös, koska toi on oikeasti tärkein kisa Ferrari-kuskille koko kauden aikana. Kaikki muistaa ton kilpailun, siitä kirjoitetaan italialaisessa mediassa niin paljon, että siellä ollaan niin monta kertaa toistetaan vielä, että Sainz päihitti Leclerkin. Että se ei niin kuin ole mitenkään yllättävää, että se on niin kuin noin kovaa skabaa, vaikka se olikin 3. sijasta. Mutta yllätyin itse, että Ferrarilta ei tullut ainakaan siihen vikalle kierrokselle mitään, vaikka Sainz yrittikin vähän sanoa, että hei, onko meidän pakko skabailla, että viedään tämä vaan himaan. Niin en sinänsä tai yllätyin sinänsä, että ei tullut minkäänlaista ohjeistusta muuta kuin, että saa ohittaa, mutta ole sitten varovainen, vai miten se meni se, mitä Leclercille sanottiin. Ja se oli vähän niin kuin contradictory sinänsä, tai paljonkin, että niin se oli, että älä ota riskiä, mutta saa ohittaa. No ohittamisessa kuuluu aina riskiä, niin se on vähän vastekkain toisiinsa. Mutta hieno nähdä ja tosi hienoa skabailua ja lähellä piti tilanteita, ja mä olin melkein ihan varma, että ne olisi ollut molemmat pihalla vielä siinä tokavikalla tai vikalla kierroksella, mutta näin ei käynyt. Näinpä. Hei, mä haluan ehdottomasti puhua vielä tästä Monzan kirouksesta, mutta ennen kuin hypätään siihen, niin pakko kysyä, että mitä kävi Esteban Oconille? Mulla on mennyt aivan ohi, että mitä hänelle on käynyt. Hänellä on tullut keskeytyskisa loppuvaiheessa jossain kohtaa. Se on mennyt kuulemma kaikkien fanien ohi, koska siis tällä hetkellä mun sosiaalinen media heittää tästä läppää aivan totaalisesti, että kellään ei mitään hajua, mitä Esteban Oconille tapahtui kisan aikana. Ei mitään tietoa, ei häntä kuvattu. No nimenomaan. Kellään ei nyt ilmeisesti ole mitään tietoa tästä asiasta, mutta yleinen vitsi tästä saatiin kuitenkin murjastua, että kellään ei ole mitään hajua, mitä Oconille kävi tuon kisa-aikana, mutta... Hei, vielä ennen kuin mennään Monzan kiroukseen, niin me ollaan jonkun verran oltu tässä podcastissa Perez, ei vastaisia, mutta Perezin niin kuin virheitä nostettu esiin. Kyllä, hyvin sanottu, nostettu esiin. Niin tällä kertaa ajoi muuten todella hyvin, ja siellä oli tosi hienoa skabailua sekä Leclerkin että Sainzin kanssa. Pääseistä molemmista ohi. Vois sanoa, että Verstappen pääsi vain yhdestä Ferrarista ohi, ja Sainz pääsi molemmista Ferrareista ohi, ja molemmat sanoi vähän niin Perez. Ja molemmat sanoi kisan jälkeen, että välillä tuntui vähän niin kuin siltä, että pääsenkö mä edes täältä ohi. Et se ei ollut niin helppoa tällä kertaa. Niin tosi hieno kisa mun mielestä, ja niin kuin pystyi tehdä sen, mitä Red Bulli haluaa hänen tekevän, tulla P2. Totta, ihan totta puhut, ja siis kyllä kaikki glory hänelle tästä, että hänhän sieltä niin kuin kovan työn teki kuitenkin, että pääsi molemmien Ferrareiden ohi sitten varmistamaan tämän tuplapodiumin. Mutta joo, eli Monzan kirous lyhykäisyydessään varmasti monet fanit on tietoisia siitä, että Monzan kiraukseksi sanotaan, että ensimmäisenä vuonna, kun voitat Monzassa, niin seuraavana vuonna sitten tuleekin keskeytys, etkä pääse ollenkaan ajamaan kisaa edes kokonaan maaliin asti, niin tästähän on tehty hauska vitsimurjaisu, koska myös ollaan käytetty tämmöistä käsitettä kuin Nico Rosbergin kirous. Ja Nico Rosbergin kirous on yleensä silloin, kun hän on ottanut selfien jonkun tietyn tallin edessä tietyn kisan aikana, että silloin niin kun kuljettaja on päätynyt keskeyttämään, että jos hän on lähtenyt vaikka paalulta, niin hän on sitten keskeyttänyt, niin Rosberg teki tiettäkö semmoiset, että
hän laittoi vähän niin kuin Roosbergin kirouksen, Monza-kirouksen päälle, mikä tarkoitti sitä, että Monza-kirous on selkeästi purkautunut, mutta tässä päällä on nyt sitten Roosbergin kirous, eli hän oli laittanut tifosi-fanien kanssa kuvan selfien ennen kisaa, siellä ei Carlos sitten päässytkään ajamaan podiumin ykköskorokkeelle, vaan vasta sinne kolmannelle, ja Verstappen, joka voitti viime vuonna, niin Monza-kirouksen mukaan hänen ei olisi kuulunut sitten voittaa, vaan keskeyttää tämä kisa, niin hän sitten ajoi kuitenkin voittoon, niin tässä on nyt ollut myös hauskaa niin sanottua huulenheittoa sosiaalisessa mediassa, että Monza-kirous on nyt purkautunut, mutta siellä on Roosbergin tuplakirous sitten päällä. Eli tarkoittaako se nyt, että siis kenen edessä Roosberg otti? Sainzin talli edessä? Ei ottanut Sainzin talli, vaan ylipäätään niin kuin siitä podiumilta, eli tifosien fanien edessä, että se olisi vähän niin kuin ajanut saman asian, enpä sitten tiedä. Katsotaan. Senhän voi tulkita monella tapaa, että oliko se niin kuin tämän Monza-kirouksen purkamista vai sitten toisen kirouksen päälle laittamista vai mitä, mutta tärkeintä oli se, että kellekään kärkikuskeista nyt kuitenkaan sitä keskeytystä tullut, niin ehkä me suodatetaan tämä nyt sitten sillä. Kyllä. Joo. Mutta hei, se oli mun mielestä upea viikonloppu. Odotan innolla ja seuraavaa. Seuraava täytyykin olla vasta parin viikon päästä. Ja ylipäätään olisi oma unelma päästä joskus katsoa Monzan kisaa kyllä livenä, niin katsotaan, jos päästään sinne vielä joskus. Italia on hieno maa ja kaiken kukkuraksi formulat yhdellä parhaalla radalla, niin mikä ettei. Itse kyllä myös yksi ehdoton niin kuin suosikkirata lähteä katsomaan näistä syistä. Ensi kerralla sitten Singapore. Joo, ja yökisa. Näinpä, se on kyllä ihan mielenkiintoinen. Se taisi olla kuitenkin vielä ihan ihmisten aikoihin, että päästään katsomaan meidän päivän puolella sen, niin ihan mielenkiintoista. Se on juuri yökisan takia, kun se on ihmisten aikoihin. Niin. Tai iltakisan. Kyllä. Joo. Mutta hei, kiitos Peter tästä. Oli kiva taas nauhoittaa ja innolla odotetaan nyt sitten pari viikon päästä Singaporen kisaa ja palataan sitten sen merkeissä. Tehdään näin. Kiitos kaikille ja muistakaa painaa sitä subscribe-nappia, jos olette tänne asti kuunnellut. Yes. Moikka! Moi!